Nykyään maailmanmerkki on hieman liian omituinen. Tässä video käsittelemme maailman tilannetta intipuroneiden valtioiden tietoon. Itse Jenkeissä Call of Duty käy kuumana, samoin kuin Venäjällä käy kuumana itse Clash of Clans, kun puhuttiin uppaamaan palatsiaan. Samoin kuin Clash of Clans on pelattu, Venäjä siirtyi itse Clash Royale pariin. Samalla Grönlannissä ollaan piilossa itse Trumpin masseilta. Onko valkoisesta järki? Kuka on vielä mömmät? Minä uskon, että itse Joe Biden kävi itse mömmökauden lääkkeet, samalla otti jätsket. Ei siellä oikeastaan mitään vikaa, koska vaikka jenkit sotii, niin sota on edelleen erilainen kuin Ukraina ja Venäjän välillä. Nyt on aika siirtyä päivän ensimmäiseen aihealueeseen. Euroopan vallankumous on aiheena. Jollei Natossa ole kaikki asiat kirjalla, niin tänne voi syttää pahimmillaan hätäkriisi, kun Venäjä hyökkää. Täällä kirjallisesti tarkoittaa sitä, että kaikki kalusto ja velat ja sotilat on kirjalla. Jos oikeita koodeja liikkeellä, voi tapahtua vallankumous. Tämä antaisi Venäjän ilmaiset kunnarit. Jos itse USA vetäytyy sodan keskellä, niin Venäjä voi jopa voittaa sodan suoraan. Tässä kohtaa meidän pitää ennakoida kaluston kanssa, ettei synny häiriöitä systeemiin. Meidän pitäisi olla pankki, missä on kalustaa, mistä NATO-maa voi ottaa hädän keskellä. Tässä tulee uusia kikkoja. Jos jotain kanssa sattuu NATO-maahan, se jää sinne. Ettei sitä kukaan kesken sodan aikana vie kuitenkaan pois. Jos puhutaan armeijasta, tämä armeija tulisi kirjoittamaan sopimukset vasta kun tapahtuu videoatkolan rike, silloin voi päästä kotiin. Eli jollei kaikkia koodeja ole Natossa, nämä koodeja sitä, että kaikkien kalusta liikkumiseen löytyy ratkaisu. Eli jos koodeja ei löydy, voi syttää sota Eurooppaan. Eli jos kaikki ei ole kirjalla, se voi hyödyntää NATO-iskukykyä. Koska emme tiedä, missä kaikkien kalusto on missäkin kirjalla. Varsinkin sodan keskellä, jos kaikkia kirjoittaa oikein, se voi hidastaa Euroopan sodankäyntiä. Nyt on aika paljon kodin pääkoneesta. Jos tämä laite olisi sinun kodissa, se loisi turvallisuuden ja internetin sinne. Tämä kone suojaisi kotia varkailta vaikka lomilla. Samalla tämä kone huoltaisi paloturvallisuudesta. Tässä koneessa olisi vakoiluohjelma, mikä kehittäisi konetta. Tämä vakoiluohjelma vakuuttaisi sinua koko ajan kotona, mitä sinä teet. Tämä webi voi saada sinun peliseuraa ja puheseuraa. Asuksi joutuu vain vastaamaan, että mistä haluaa jutella tai pelata. Tämä kone voisi myös huolehtia sinun lemmikestä, kun olet lomalla. Tämä kone voisi automatisoida elämän. Kone voisi maksaa esimerkiksi velkoja ja virroja puolestasi. Tämä kone voisi myös automatisoida sinun elämääsi kodin ulkopuolella. Tämä tarvitsee uudet nettikaupat maailmalle, että koneet voivat kommunikoida toisilleen. Nyt on aika paljon sielusta. Joka ikisellä elävällä on oma sielu, mikä suojaa kaikilta pahalta, kuten pimeydeltä. Ilman sielua me emme eläisi. Tämä sielu on elämämagiaa. Tässä sielussa on omat turvamoodit. Toinen kysymys on paljon meissä on akkua. Kaikissa ihmisissä on oma akku. Elämä kuluttaa sitä elämäakkua. Meidän itse uskon, että meillä on ikuinen akku. Sielu ja akku pelaa yhteen. Tämä luo elämän aikaan. Se on tosi fakta, että tämä sielu takaa, että jotain kummallista on tekeillä. Sielu on syntynyt alkuräjähdyksen aikana. Kaikissa sieluissa on sama tasa-arvo muurinsa. Turvateorian mukaan, kun sielu on syntynyt, se ei pysty kuolla. Maailmalla pitäisi saada uusi maailmanjärjestysammatti. Eli joka ikiseen maahan pitäisi mennä vähintään yksi kirjeenvaihtaja, joka huolehtii maasta ja samalla pelaa yhteen muiden maiden kanssa. Nämä tekevät kaikki isommat valtion työt. Niiden ainoa työ on valvota maapallolla eletään ja ettei tapahdu mitään tyhmiä täällä maapallolla. Kaikki nämä kirjanvittajat pääsivät yhteen koko ajan, täällä maapallolla pääsi helpommalla. Tämä kirjanvaihtoteoria estää siis sodat. Nämä kirjanvaihtoissa on oma kieli, millä kaikki kirjanvaihtajat puhuisivat. Tällä hetkellä maailmanverkko on hieman rikkinäinen, koska maat eivät keskustele oikein toisilleen. Jos kirjanvaihtajat puhuisivat samalla kielellä, kaikki tulee toimimaan paremmin. Näiden kirjeenvaihtajien tarkoitus olisi yhdistää maailmaa.
epäselitymään ainoastaan viisavat tapaukset, samalla syntyisi eduskunta, missä haetaan yhteistä asiaa. Ja maapallon kirjaavat olisivat myös kiinni eduskunnassa, minne siirretään kaikki tärkeimmät työt. Nämä kirjeenvaihtajat voisivat lukea toisten julkisia salaisia arkistoja, tämä tiivistäisi maitteiden yhteistyötä, jos tämä ammatti olisi julki, kaikki paha loppuisi ja maapallo kehittyisi.